Hei! Tällä videolla kerron oleskeluluvista ja työnteko-oikeudesta Suomessa. Henkilö tarvitsee yleensä Suomen myöntämän oleskeluluvan, jos hän aikoo asua ja työskennellä Suomessa, mutta hän ei ole EU-valtion, Liechtensteinin, Sveitsin, Islannin tai Norjan kansalainen. Tällaista henkilöä kutsutaan kolmannen maan kansalaiseksi. Suomessa voi vierailla ja viipyä enintään 90 päivän ajan ilman, että tarvitsee oleskelulupaa. Monesti vierailuun tarvitsee kuitenkin viisumin. Jos henkilö on viisumin vapaan maan kansalainen, hän voi oleskella Suomessa 90 päivää ilman viisumia tai oleskelulupaa. Oikea oleskelulupahakemus valitaan sen perusteella, mikä on Suomeen muuton syy. Yleensä Suomeen muutetaan sen takia, että henkilö haluaa tehdä Suomessa työtä, opiskella tai muuttaa Suomeen perheenjäsenensä luo. Jos hakemuksen valintaan tarvitsee apua, hakemusopas auttaa löytämään oikean hakemuksen. Hakemusopas löytyy osoitteesta migri.fi/haluan oleskeluluvan. Jos kolmannen maan kansalainen aikoo työskennellä tai harjoittaa yritystoimintaa Suomessa, hän tarvitsee yleensä oleskeluluvan. Yleensä työnteon saa aloittaa vasta, kun on voimassa oleva oleskelulupa. Oleskelulupaan liittyvä työnteko-oikeus voi olla rajoittamaton tai siinä voi olla rajoituksia. Jos työnteko-oikeudessa on rajoituksia, oleskeluluvan peruste määrittelee sen, kuinka paljon töitä saa tehdä, millä ammattialalla tai minkä työnantajan palveluksessa saa työskennellä tai mitä tehtäviä saa tehdä. Esimerkiksi jos henkilöllä on työntekijän oleskelulupa, hän saa työskennellä sillä ammattialalla, johon työ kuuluu ja jolle lupa on myönnetty. Jos henkilölle myönnetään erityisasiantuntijan oleskelulupa, hänellä on oikeus työskennellä erityisasiantuntijana. Jos henkilöllä on opiskelijan oleskelulupa, hän saa tehdä ilman rajoituksia työtä, joka liittyy tutkintoon. Tällaista työtä on työharjoittelu ja lopputyön tekeminen. Lisäksi opiskelijan oleskeluluvalla saa tehdä ansiotyötä 30 tuntia viikossa. Oleskelulupaan liittyvä työnteko-oikeus voi olla rajoittamaton. Tämä tarkoittaa, että henkilö voi työskennellä ilman rajoituksia millä alalla tahansa. Rajoittamaton työnteko-oikeus kuuluu esimerkiksi pysyvään oleskelulupaan tai oleskelulupaan, joka on myönnetty perhesiteen perusteella. Joitakin harvoja työtehtäviä on mahdollista tehdä ilman oleskelulupaa, jos työ kestää enintään 90 päivää. Tällaisia työtehtäviä ovat esimerkiksi tulkki, asiantuntija tai urheilutuomari. Katso kaikki työtehtävät sivulta migri.fi työnteko ilman oleskelulupaa. Jos työ kestää yli 90 päivää, henkilö tarvitsee aina oleskeluluvan. Kannattaa muistaa myös, että ensimmäistä oleskelulupaa työn perusteella ei voi hakea Suomessa, vaan sitä pitää hakea ulkomailta. On hyvä huomioida, että turvapaikanhakijoiden sekä EU-kansalaisen ja hänen perheenjäsenensä työnteko-oikeutta koskevat eri säädökset. Näistä voit lukea tarkemmin verkkosivuiltamme. Tutustutaan seuraavaksi elinkeinon harjoittamiseen. Elinkeinon harjoittaminen tarkoittaa työskentelyä yrittäjänä, freelancerina tai kevytyrittäjänä ilman, että työskentelee työnantajan palveluksessa ja tämän valvonnan alaisena. Ulkomaalaisella on oikeus harjoittaa elinkeinoa Suomessa, jos hänellä on kotikunta tai oleskelulupa. On hyvä tietää, että oikeus harjoittaa elinkeinoa on eri asia kuin oikeus tehdä työtä eli työnteko-oikeus. Jos henkilö harjoittaa elinkeinoa, on hänellä olevan oleskeluluvan perusteen säilyttävä. Tämä tarkoittaa sitä, että jos henkilöllä on opiskelijan oleskelulupa, opintojen pitää edetä. Jos taas henkilöllä on työntekijän oleskelulupa, toimeentulon on edelleen tultava siitä työstä, johon hän on oleskeluluvan saanut. Jos henkilöllä on Y-tunnus, hänen pitää hakea yrittäjän oleskelulupaa. Seuraavaksi tutustutaan jatkoluvan hakemiseen. Jos henkilö haluaa jatkaa Suomessa asumista, mutta hänen oleskelulupansa voimassaolo on päättymässä, pitää hakea jatkolupaa. Maahanmuuttovirasto myöntää jatkoa voimassa olevaan oleskelulupaan, jos edellytykset, joiden perusteella myönnettiin edellinen oleskelulupa, ovat edelleen olemassa. Jatkolupaa voi kuitenkin hakea myös uudella perusteella. Jatkolupaa pitää hakea ennen kuin nykyisen oleskeluluvan voimassaolo päättyy. Jos uutta lupaa hakee vasta edellisen luvan päättymisen jälkeen, voi päätös olla sen takia kielteinen.
Oleskelu- ja työnteko-oikeus säilyvät yleensä samanlaisina kuin edellisessä luvassa, kun jatkolupaa hakee ajoissa. Jos henkilö jättää jatkolupahakemuksen vasta sen jälkeen, kun edellinen luvan voimassaolo on jo päättynyt, työntekoa ei saa jatkaa vanhalla luvalla. Lue lisää työnteosta jatkoluvan käsittelyn aikana sivulta migri.fi työnteko jatkoluvan käsittelyn aikana. Tästä vielä löytyy listattuna hyödyllisiä linkkejä. Suosittelemme tilaamaan Maahanmuuttoviraston uutiskirjeitä, niin saat ajankohtaiset tiedot helposti koottuna sähköpostiisi. Löydät meidät myös useasta sosiaalisen median kanavasta. Ajankohtaisin tieto oleskelulupiin liittyvissä asioissa löytyy aina migri.fi verkkosivuilta. Kiitos.